No niin, William Vihanto. Mites tämä uinti nyt näin oikein meni? 200 sekauintia. 2.32. Mikä meni pieleen? Se oli 2.36. Mutta no startti meni ihan hyvin siinä, niin perho eka piikki meni hyvin, mutta sitten meni vettä nenää käännöksessä, pilas koko uini. Miten sinä nyt niin kävi? Missä oli nenänipsu? Mikä meni pieleen, Vihanto? Sinä olit hyvässä kunnossa, olit vähän herkkää penkkiä sun muuta, mutta mikä meni loppujen lopuksi nyt näin pieleen? Vai oliko se vaan se nenäjuttu? Mikä tämä? Miksi meni näin? Käännöksessä meni vettä nenää. Ei siinä muuta sitten ollut. Uita oli siitä kiinni vai? Niin olisi. Mutta missä se nenänipsu sitten? Paljon puhuttu nenänipsu puuttui, mutta ei sinulla kyllä näyttänyt sellaista hienoa uutta pukuakaan olevan, että miksi sinulla ei sitä pukua, että niin. Niin. Herra. Sanois nyt jotain, hei. No startti meni aika hyvin ja eiku hetkonen, joo, nenänipsan, pukki. Missä oli puku? Olet kuitenkin uinut pupulla aikaisemmin, että oliko tämä tämmönen välilaji vai mikä joo, nyt? Näin, sitä otettiin vähän tuntumaan. Mitäs valmentaja sanoi suorituksestasi? Vittu, sä oot paska. Oliko se ihan kirjaimellisesti näin? No, karikoidusti sanoen voisi sanoa, että hän sanoi noin. Pitäisikö treenata lisää vai lisää voimatreeniä vai mitä? No, pitäisi vähän verrata niitä ykkös- ja kakkostreenejä. Voi sitten vetää vähän penkkiä ja kyllä se siitä lähtee. Okei, kiitos. Kiitos.